Perunaa! Eli tässä on nyt peruna. Hei, minä ja Lettu. Hei. Mitä tuohon voi sanoa jotain järkevää? Okei, tää on jo noloa. Kyllä. Mä menen tänne mun olohuoneeseen. Ai se on niin kyllä. Löytyy lamppua ja yksi pieni tuoli ja kameleita ja... No, mitäs sitten? Otetaanko tähän sellainen rantalenttis? Joo, no niin. Miten se edes menee? Kun on asia silleen... Hei! Oh my god. Siissä ketään Mä lähden tänne syrjään. ja hänellä juonta ja näytätis. Why so duck? Alright. Yeah. Tää kannattaa tosiaan pitää huoneen lämmössä, että sitten jos pitää tätä jääkaapissa, niin sitä saa sitten olla kaivurin kanssa. Mikä se on se pilkkiterä? Kairo just se. Tätä mantelivoita kannattaa tosiaan pitää jääkaapissa, koska... Tähän voi laittaa joku tunnari soimaan. Noin. Ihana tuoksu. Vitsi, kun täällä olisi joku ihminen, jonka kanssa puhuu. Ai niin, katsoja. Joo. Sori, liikaa ollut täällä yksi. Moi Kari! Kari on mun koira. Kissa. Kala. Kala. Casa de Sofak. Tässä on sellainen kilpailu, että voita päivä Saran keittiössä. Ja nyt mä lähden kauas, koska mä en halua haistaa tolle. Käännetään teidät ympäri. Noin, aivan täydellinen väri. Nyt meillä on kaikki siinä vaiheessa, että me voidaan ottaa pikasiivous tähän väliin. Ei kun raivataan. Tadaa! Sparkle. Jes, eli meidän cupcakesit näyttäisi, että ne on valmiita. Now on Fox. Adventures of Digging Boxer. Why you so ugly? I don't think we're so ugly. I think we're rather excellent looking gentlemen. What do you think, Richard? You said it, mate. We're brilliant. Stop being ugly. Otetaan ne pois jäähtymään. Oi, mate. What's happening now? I think they're gonna eat us. For the name of the Queen! Get your filthy hands out of me face! Ouch! She poked my eye out. For the name of the Queen. Adventures of Digging Boxer. Ne saa jäähtyä tässä nytte. Sisut on valmiita ja laitetaan ne tähän työpöydälle nyt hetkeksi. Nyt mä leikkaan nämä kalat tohon lautaselle. Mä oon joku 5V täällä keittiössä. Mikä teen? Ei oo äiti. Se on Saarani. Oho, kato. Älkää pitäkää hiuksia auki keittiössä. Mun on pakko. No ei oo pakko. On mun pakko. Sitten laitetaan suolaa. Laitetaan nyt kananmunat. Mä pidän siksi auki hiuksia, koska mä en tykkää mun siipimutterikorvista.
I just can't believe that I said that just. Liekinheitin päälle. Onks tää liekinheitin? Tohotin päälle. Mä hain nyt kakun tuolta ikkunan alta jäähtymästä tähän pöydälle mukaan. Ja sitten mä pudotan painon. 160. Eikö se ookin kiva, mitä kaikkea soundeja täällä keittiöstä irtoaa? Vähän niinku ruoka juttelis sun kanssa. Bisana bangalena, bisana bangalena, bisana bangalena, bisana bangalena, bisana bangalena. Isana mzansibo, isana mzansiolalo. No ihan nastaa. Nyt täytyy saada haarukka vielä. Ja yksinäinen illallinen on kätetty. Aukee, ei se aukee. Help! No nyt se aukee. Oh. Joo, ei saa leikkiä ruoalla. Haija! 20,000 feet per second. Launch status check at this time. All systems verify rhythm. BBC, go. Nyt mä teen vielä mun kanalle ihanan mangojälkkärin. Discovery now 429 nautical miles downrange. Approaching 18,000 feet per second. Meidän mangosiirappi on sanonut tekeytyä tässä. Ja painellaan vähän se. Myrkky. Heippa. Laitetaan meidän tofut. Aha. Hiljaa. Okei. Mulla ei oo kirjoja eikä mitään. Ei edes TVtä. Ei mulla oo someakaan. Eikä kavereita. Puhun ruualle. Food is my BF. Joo, me nyt vaan hetki venataan tässä. Siisti keittiö kertoo ihmisestä. Aha. Se lensi sinne. No niin. Oho. Upsis. Hyi, se tippuu muhun juuriskasti. Jaha. Eikä mä tietenkään sano, etteikö mun keittiöstä sotkuutuu. Sitä tulee, mut hei, se kuuluu siihen asiaan. Miss Messy. Kuori meni sinne. Hyvin harvinaista, että näin käy, mutta ylläri, että täällä käy, kun ollaan kuvauksissa. How embarrassing. Ja sinne meni lisää. Hyvää huomenta vaan kaikille. Parsakaali ja seksuaali viettii. Sitten laitetaan valkopippuria ja
Onks hän valkopippuri? Ei. Katos vaan, niin tumman näköinen. Ei oo, mä vannon ei oo. Ei oo. Se on leikisti nyt valkopeppär. Niin mitä jos me haetaan vaan sellaiset lasten lelut ja leikitään, että tässä on nyt sitten voita ja tässä on se kulho ja otetaan siitä. Ja tällaista niinku, mikä se on se Peter Panissa? Oho, täällä on kenkkopopcornia. Kaikki kattoo paineita. Mä vedän tän tästä keskeltä ensin puoliksi. Ken on heistä kaikkein kauhein? Ken on yksinkertaisin? Ruoka eka, salil vika.